Ciao, meikäläinen on tosiaan et ja tervetuloa uuden videon pariin. Elikkä tän videon aiheen oli se, että mulla ei ole aikaa kuvata tänään. No, tän erikoisemmin. Mä voisin jutella asioista vaikka tän yhden matsin ajan, mutta siis mulla ei kauheasti ole aikaa ihan vaan siitä syystä, että meidän perhe on kuule lähdössä poikaset Serenaan. Ja mennään sinne uimaan. Toivottavasti mä en osaa uita. No niin, se oli siinä. Mä lähden seuraamaan, moikka.